No moi. Mä kuvasin vähän äsken tossa ja sit mä tajusin, että mä olin unohtanut painaa kuvausnappia. Että joo, että mä oon tehnyt siellä vähän kaikenlaista. No ei voi mitään. Ui, ilta tulee. Niin mä rakensin tällaisen seinän, mut puutahan ei riittänyt tietenkään kattoon. Ja mä en pääse sisään. Ei oo niin vaikeeta. Ja nyt mulla on tää stone juttu. Crafting table ja tää uuni. Ja tietysti laatikko. Yhä tulee. Aha, mulla on siemeni. Sepäs kiva voi tehdä farmin jotain tarvii ruokaa. Onhan se ihan hieno koriste silleen. Jos tähän satuu joskus tulee päivitys, että olisi ruokaakin. Ruokapallo. Oi kun on pimeätä. Eihän normaali tietokoneversiossa ole mitään tällaista stone tarjottua. Tää on vähän niinku crafting table, mutta siihen käytetään nyt vaan sellainen vaativin jutuille. Mulla on vaan yksi villa. Ei oo kiva. Ja yksi charcoal. Mä en ymmärrä, kun tuolla käden pohjalla on jotain tollasta. Se häiritsee mua muuta, mä tykkäisin kiitosta skinistä. Mä teen itse varmaan jonkun oman skinin. Koska kaikilla hyvillä pelaajilla on joku oma skin. Mähän on Cookie Play 12, niin pitääks mun olla joku keksityttö? Voihan se niinkin olla. Tai sitten ei. Tai sitten joo. Eipä näy hirviöitä. Mä oon vissiin joku vaikeusasetuksen laittanut, kun mä sähläsin asetuksen, kun mä sain tän. En ole hyvin järkevä ihminen.
Joo, kyllä mä sen oman skinin teen, se on ihan varma. Vaan 5 minuuttia pelannut. Mä kuvasin niinku jotain, kuvasin. Puhuin itsekseni jotain 14 minuuttia, kun mä unohdin painaa sitä nappia, että se kuvaisi. Hyvä minä. Toi on varmaan niinku... älä nyt hakkaa mitään. Esittää sahaa tosi. Mä kyllä tajun, että niinku on yhtään. Niin mä just tajun, ja en mä tajun. Hetkinen, mitä mulla on näin paljon näitä juttuja? Mä en tiedä. Ei. Kaikki tuohat sinne vaan. Hetkinen, missä mun nurkka? Se on täällä. On kestänyt jo 6 minuuttia. Se on liikaa. Mä kävin muuten vähän aikaa sitten katsomassa Kätörit-leffan ja hyvä on. Kyllä. Sanoin, että hyvä on. Moi moi.